Kanerva tuo pallo ylös, Van Andringa puolustaa häntä hyvin. Giles kaukana korista, Knight ahdistaa häntä. Löytää Kanervon. Sitä näyttää saavankin. Sitten Bogdan Sarcevic lähtee punnertamaan kodin, löytää nurkasta Antti Kanervon, hänen 3 pisteen heittonsa sisään. Pieni jässikkä ja puolustus tuottaa heti pientä ongelmaa, mutta pallo saadaan pelattua eteenpäin. Kanerva taistelee pallon takaisin itselleen, ottaa 3 ja pistää pallon koriin ja heitto eturautaan. Huuskonen taistelee levypallon itselleen. Nyt löytyy Kanervo aivan vapaana. 3 ja se sisään. Katsotaan, onko Kataja vielä paikka puolustuksessa. Näyttää siltä. Nyt aukeaa heti heittopaikka Kanervolle. Kanervo rokottaa. Vähän tyhjään tilaa, mutta Kanervo hakee pallon. Kanervo. Nyt löytyy Sarcevic. 3 sisään. Sarcevic itse avaamaan. Löytyy Kanervo. Arauttaa Lehdon ilmaan, ottaa 2 ja upottaa sen. Lehtoranta Moleniukselle. Siinä lähti Kanervo takaoveenkin, mutta tätä Molenius ei nähnyt. Kanervo Lehtoa vastaan. Kanervo, Sarcevic, Horton, Giles. Siinä ei Giles lähde kuitenkaan haastamaan pienempi rakenteista Harrisia. Sarcevic, Horton, Giles. Will Harris häntä vastassa. Kanervolta kova 3 ja pallo koriin. Miehen tonttia hoitava. Antero Lehto pistää siitä pallon koriin. Ero 9 pisteeseen. Kanervo. Paha 3. Puolustus, hyvä puolustus. Hortonilta Lehtoranta ottaa pallon. Mitä tapahtuu nyt? Nyt löytyy 3. Kanervo, onko vielä sisällä? Kyllä vain! Antti Kanervo. Kanervo ja pistää syötön. Tuohon kohtaan Lehtoranta hakee levypallon. 9 sekuntia hyökkäysaikaa. Nyt takaovessa Antti Kanervo ja takaovella. Takarautaan ja Mangano hakee korkealta levypallon. Kanervo viilettää laitaa pitkin. Ottaa nopean 3 ja Antti Kanervo. Voitajainen tässäkin tilanteessa Sandberg käy napsimassa pallon, kun ei sulkijaa puolustuksesta löydy läheltäkään. Kanervo nyt metrin viivan takaa. Kyllä vain!